Joo, niin, joo, viimeksi olikin vähän ongelmia tämän kanssa, että tuota niin. Ai, oliko niin? Hetkinen, kumpi se? Se on tämän. Eiköhän me tallennettu, joo. Joo, teiltä jäänyt vähän näkemättä, mutta ette te mistään jää paitsi. Ei yhtään mistään. Tää meidän päähahmonainen nukkuu hassuusasennossa tuolla. Hei, mutta itse asiassa heti kun mä muistan, yksi minkä mä tajusin siinä meidän ekas jaksossa, että me katsottiin siellä ihme päämajalla niitä etsintäkuulutuksia. Ja yksi niistä erikoisvampyyreistä oli siellä kirkossa, missä me oltiin toisessa videossa. Mahdettiinkohan me tappaa sitä? Ei kyllä varmaan ehkä taidettu. Kuinkahan kaukana me ollaan siitä? Eli... Ei kaukanakaan. Tällä... Aha. Se oli tuolla vasemmalla. Se Sinne. Kirkko. Käydään nyt vielä uudestaan siellä. Ja näin yksinkertaisesti se on. Nuon. Tai tee hyvä mun frameratelle. Oho, niin jos pahasti. No, voisiko se päivä nyt kohta koittaa sitten? Siihen pitää ostaa panoksia ja sitten katsoa niitä wanted postereita vähän, että mitä siellä. Niin, ollaanko me... Mitäs tuolla nuolessa? Pystytkö sä jättää sinne tuolla? Ei sen väli. Siihenhän se jää. Siihen se jää. Näetään sen paremmin. Oi vii! Kyllä tää rupiaa niin syömään miestä. Nyt jäät siihen, saatana. Jees! Täältä ei lähetä ikinä. Ei koskaan. Voidaan me ottaa uudestaan tutoriaali. Sehän meni viimeksi tosi kivasti. Huhhuh. Voi luoja. No niin. Tänne. Sulla... Welcome to the shop. Ammo bundle. Welcome to the shop. No eikö se oo se? Sainko mennä sitten kuinka paljon? Backpack olisi 800, justi riittäisi rahaa. That'll do, thank you. Dittili do. No ainakaan haulikon panoksia saat. Mitä Vai onko ne meidän tuolla varastossa? Siinä. No täällähän on vittu vaikka mitä. Voi helvetti. Use. Uon. No niin. No niin. Eihän meidän täällä olisi tarvinnut käydäkään. No ei varmaan. Siinä olisi massia. Saaksä sen? Yes. Joo. Siinä. Tää on, eikö täältä ole hävinnyt kuule, tiedätkö? Ehkä. Werewolf. 5 tonnia. Mutta tää on nyt unknown, ei tiedetä mihin se on. With silver, eihän mulla mitään silveria varmaan. Oho, delta. Vampire that nest deep in the old well. Old, no niin. Edgar Ranch. Sinne. Dodi. Siinä seinällä oli joku kysymysmerkki vielä. Tuolla. Aa, joo joo. Mutta, no, käydään nyt jututtamassa tuota kaveriakin sitten vielä. Onko sillä meille palkinto? Yes. Hey, Robin. I hear you heading outside the dome. Well, if you head over to the old church, legend has it that the gold cross of Inigo Montana is there. Damn, what I wouldn't do to get my hands on that thing. Well, if you bring it back, I'll teach you something new. No niin, se on justiin nyt se kirkko, mihin me oltiin silloin NS-toisella videolla, mikä ei koskaan onnistunut. Niin joo. Mutta siellä kirkossa pitäisi olla joku bossikin. Käydähäs nyt siellä. I'm ready for anything. Okei. Okay. Toivottavasti mä oon oikeassa paikassa. Enkä todellakaan ole. Ei missään nimessä. Shit! No mennään tänne. Mennäänkö? En mä tiedä mikä vaikka tää sitten on. Eikö täälläkin ollut sitten se joku ranchi, mihin oli jotakin? Tuolla. Niin. The well. The well. Well.
sinne. Mennään nyt sinne, kyllä tässä nyt niin kovia vaikeuksia on. Voi että kun tietäisinkin. Eikö tännekään nyt pääse sitten? Eikö tänne? Ei vittu! Ui, saatana säkki! No onhan tämä nyt mahdottoman hankala. Ampuukohan tuo niin? Niin joo. Mua se saatana se on. Mikä on autti, perkele? Perkele! Nyt käy kyllä hassusti. Saatana. Joo. No voikohan se olla täällä nyt johonkin ympäristössä sitten, vai pitääkö meidän odottaa aamu? No on pärsyttävä, ettei näihin kaupunkeihin pääse yöllä. No on. Ja vielä ärsyttävämpää, jos täällä pitää olla sitten yöaikaan. All right. Onkos tää nyt johonkin? No siinä on kaivu. No niin, sinne. Täällä pitäisi olla nyt sitten jotain. Delta Vampire. Onkos mulla energiaa kuinka? No vähän vois. Vois olla enemmänkin. Nice. Ja meillä on nyt vielä sitten first aid pahimman varalla. Saanko tästä ruokaa tai jotain mukaan? Panoksia. Hyvä. Joo. Todella hyvä. Tätä on taas joku kysymysmerkki. Pesä. Alright. Ansoi. No, me ollaan nyt oikeassa paikassa. Siinä on vesipullo. Siinä on heti ansa. Se. Kuinkas vaikea se tuosta? No ei se nyt niin paha. Eikö mukaan ylety? Eihän mun tarvitse mitään vitun C-tä painaa tästä. Kerjätään. Aika lähellä päätä silti pyörii. Aha. Watch out for toxic ghouls. Vähän näyttää ehkä siltä, että tää kyykkyminen ei riitä, mutta whatever. Tässä mä tietää sen. Joo. Ei ne nyt sitten menny noin. Kyllä sä oot sinä, joka tässä ensimmäisenä niihin osuu. Niin jo. No niin. Mitäs täällä? E, smash. Watch out for toxic ghouls. Mä muistan vieläkin se äijän ohjeet. Huippu ääninäyttelijä. Joo. Vähän mahtuisin tosta välistä. Antaako tää mennä? Ei kuule. Äijä nyt tokiinkaan. Tuosta voi painaa tota. Pitääkö musta kiirehtiä jonnekin? Smash. Holy water. No niin. Mistäs sitä saa heittää? En muuten tii. Kai sielläkin joku eri näppäin on. Varmaan X. Oiskaan se ollut. Varmaan. Toivotaan. Jees. Jaha. No voisin mä käyttää vaikka painoksia. Nice. Jaa, se vaan jätti näsi. Alright. No, ei sitten. Ei vissiin. Aha. Smash. Ooh. Throwing axe. Collect.
Voi että kun meillä olisi pitänyt vissiin se reppu ostaa sitten. XL Throwing Axe. Elikkä ne tulo nyt sen Holy Waterin tilalle sitten. Alright. Nuo. Ahaa! Nyehä. No siis. Oh-oh. Nyt on tosi kyseessä. Ai se ei. Oi voi. Watch out for toxic goo. Spooky scary. Tää musiikkihan lähti soimaan siellä kirkossa, olisiko meidän pitänyt siellä pysytellä sitten hetken aikaa, jos siellä olisi lopulta tullut sitten boss. Varmaa. Nyt nimittäin on vähän sellainen tuntu, että me saadaan tänne sitten vielä joku pahempi vastus. Saanko mä käyttää ammopäki? Yes. Kyllä. Muon. Olisi ihan kova juttu tietää, mistä noita heittoaseita saa käyttää. Ja tässä on joku aika. Sen aikaa vaan pitää selvitä. Älkää nyt väistelkö. Watch out for the toxic ghoul. Alright. Pam. Tulisiko se nyt pian? Olisiko se sitten tuon puolen minuutin jälkeen vielä? Vähän jänskättää. Joo, yhtään pelottava tämä ei ole verrattuna siihen edelliseen peliin, mutta jo tämä nyt sentään vähän etenee paremmin. No? Siellä. Nice. The way is clear. Noni. Olipas jännä. No, en mä tiedä mitä tuosta nyt sitten oli riemua. Kohta se tulee. Pesä on tuhottu. No nyt tää tallentaa aina. Mitä vittu? Jeesus. Okei. Okay. Mikä ääni toi on? Et niitä vaan tuloa ja tuloa saatu sitten. No, selvä. No, otas nyt se. Hei. Mikä siinä ääräs on? Glitch. Also known as blind one. No running, no jumping, no shooting. Aha. Voi vittu. Siis onko tää nyt se ihmissusi, että mä olisin tarvinnut silveri? Ei, kun Delta Vampire. Ah, okei. Okay. Mun pitää siis vaan lyödä sitä. Tuo kirves olisi nyt kova juttu. First aim. Eli X:llä se heittää jo. Okei. Okay. Hyvä. No kannattaa varmaan tallentaa, mä veikkaisin. No niin, mahtavaa. Me saadaan nähdä ihan oikeasti jotakin niin kuin edistystä. Ja altillako tää, millä tää lyö? Joo, alt. Aha. Ja oliko siinä, että ei juoksemista? Niin taisi olla, eikä hyppimistä. No voi nyt perissä. Pitää olla ihan hissunkissa. Nyt on jännää. Oo. Kuinka rumautus se on. Ja vettä ei saanut jo loiskuttaa. Niin, periaatteessa joo hissukseen, niin että se ei näe sun. Taikka löydy. Ei saa loiskuttaa. Siellä on jotakin. No niin. Mistähän se tipahtaa? Moi paska. Crandall. Gollard. Oh-oh. Alt X. Sieltä se tulo. Onpa seksy. Elikkä se on tuo.
Alien. Se ei tykännyt, kun sä veit sen heilyt. Okei, eli nyt silloin vasta merkitystä samaa reittiä takaisin, vaan mutta onkohan nyt, että crouch? Siellä se on. Oh. No mitä tää tarkoittaa noin niinku meidän kannalta? Ne. Pitääkö mun hakea niitä silver bulletseja vai mitä helvettiä tässä nyt sitten, hä? Ei saa ampua. No voi helvetti, sinne se nyt sitten hiippaili. Onkohan parempi pysyä vaan tuolla alttarilla, ettei nyt ainakaan sitten... Jos se on itse vetes, niin eikö silloin voi heittää tuolla sen kirveen vaikka... Okei. Okay. Okei. Okay. Se oli nopea kustus se. Kato käyveli. Ja kerrasta poi. Onkohan mulla nyt sitten enää sitä? Death has found you. Sitä korua. Menetinkö mä nyt satana? Niin varmaa. Joo, eli nyt vaan kirveet tanaa ja odotat sitä tuossa. Mutta kiinni ei näköjään passaa jää. Jep. Mutta kai tuo nyt on tarkoitus tappaa kuitenkin, ettei täältä pidä vain hiippailla pois. Niin. Ei nykyisillä aseilla saa tapettua. Cannot be harmed with your current weapon. Mutta entäs ne mun kirveet? Melkein haluan kokeilla. Niin toki jos ei luoti alkaa. Vai olisiko se ollut se holy water? Mutta eikö sekin vaan pelota ja polta? No en mä tiedä, jos se vähän auttaisi nyt kuitenkin. Holy Watersia, Heltoni, Empty Jaaria ja... Mhm. No mistä mä saan vaihdettua ne? Eikö sä varmaan tiputit sen siinä kohtaa, kun sä otit nuo kirveet, mutta... Fuck. Mä kokeilen niin. Kokeilet. Come at me, bro. Nyt raukkamaisesti niska. Se on moksiska. Eli mitä oli? Joo, ei ne. Tämäpä on ongelmallista. Kyllä, että täältähän me saadaan holy wateria. Joo. Yes. Hyvä. Jää nukkumaan. Se liipänsee. Diddeli diddeli doo doo doo. Collect. Anna tulla saa. Kyllä sen yks mahtoo suuttuu. Anna edes mihin. Tietenkin jos kaikki muu epäonnistuu, niin voidaan yrittää päästä tuon ohitte, ja sitten siellähän oli niitä räjähtäviä tynnyreitä, jos sais sen siihen johonkin ääreen. Muuten jos perkele. Jos se palaisi hengiltä. Hyvä suunnitelma, let's do it. Tai jos se hyökkää, niin sitten heti pyhää vettä naamaan. Näin huono suunnitelma ei voi epäonnistua. Niinpä. Minä se edes on? Kai se on keppi kerennyt jo tonne Buda-alueelle. Vuodo. Eikö se tänne tuu?
edes vähän rakkautta. Missä ne tynnyrit nyt saatan? Deltaa metsästään. Deltaa mä metsästään. Kuinka täällä on nyt jo sitten näitä vähäpätöisempiäkin? No, ehkä se tulo perässä. Joo. Nyt varmaan sai laittaa juoksuksi. Pääsi sitten tuon ohitte ja sitten. Lasautat sen, saatana. Hei! Se tohoi. Ammu. Pidä meteli. Joo. Okei. Se ei oo mistään moksiskaan. Perkelee. Muuten hyvin, mutta tehdään kaikki toisin. En mä tiedä. Pitääkö mun vaan napata sen necklace ja lähteä viittoon? Niin se yksä, puhuukohan se nyt syystä sitten siitä 100 TNTstä? Tarvitaanko me sitä tähän projektiin? No missä vitus sitä? Tuolimyllyllä, joka maksaa 2 000 kulku. Laitetaan se saatanan necklace ja... Joo, sit lähetään vittuun. Tuosta nuon. Joo. Vitu necklace, thank you. Eye of Crandall. Bambade bambadi bam bam bo, anna edes vähän rakkautta tihin. How you diddly diddly do? Joo, ehkä se sanoo tuon syystä, että se, mikään näistä meidän aseista ei voi tällä hetkellä vahingoittaa. Sehän on ollut selvää kaikille katsojille. On. Ja me toivotaan, että te tulvitte sitä meidän kommenttikenttään, että kuinka saatanan vaikeaa tämä pelaaminen voi meiltä olla. Niinpä. Olisi niin kiva, kun te sanoisitte oikein niin kuin rehellisesti, että kuinka tämä toimii tämä peli. Kai mä en ole. Varovaisia kääntymisiä. Täällä on niitä saatana runkkareitakin. Periaatteessa tekisi mieli kokeilla vielä niitä ansojakin, että kuolisiko se niihin, mutta... Helvetti! No siinähän kato aika lähellä sitä se poistumistie. Niin on, niin on. Pitää olla vaan varovaan. Mutta sehän on sokea, sehän juoksoo niihin suoraan. Ne. Joo! Vittu. No niin. Nyt ne no nasahti niin. Siihen laihin. Aivan vähäiset. Ne 2 aivosolua löysi jälleen toisensa. Mikäs laatikko toi on, näyttää hienolta? Se on se tallon. Aivan. Kohta mä juoksen. Anna edes vähän rakkautta. No eikö ne nyt pyöri sitten? No tuon saa pyörimään itse. Right. Ei saa. Eikä saa. Joku saapahan. Joo, kyllähän mä laitan sen silloin aiemminkin. Nice. Eikö se nyt tuu? Tulo. Tuuphan poika tänne. Tuu ruma poika tänne ja juokse terähän. Se silpoutuu ihan varmana siihen nyt. Vii! Kato nyt! Vittu mikä loseri! Woo. Collect reward. Alright. Hyvä kuoli. Mikä näistä pitää ottaa messi? Saanko mä sammuttaa sen? Yhtäkkiä kuulee. No. Onks mulla nyt se sitten niinku kumminkin se rewardi?
Niin, vai onko se nyt sitten vaan tuo... Wow! Materiaali on pelkkää ehdotusta meille. Hähä, vitun looser. Tulo toinen sen liian takana. Olisiko se nyt vaan se necklace sitten? Niinpä. Ui, olispa ollut huippua. Voito juhlis kirmaa terähdit. Oh. Eihän tästä tuppaa mitään. You're wasting the holy water. Vähän kova. Tää on niin helppo peli. Oi oh yeah. Nyt kollektaamaan voitto ja sit me päästään sinne melliin. Totta. Seuraavassa jaksossa mennään jo sinne. Epistää. Mä menen vaan tallentaa ja me nähdään sitten. Yeah. Moi.